sina färger så vi har berättat till lite omkring Lanzarote. Men först vill jag höra, går det bra om jag förstår mig? Vilket är svenska? Ja. Ja, det låter jättebra. Men som ni kanske vet så är Lanzarote en del av Kanarieöarna och det finns 13 stycks i allt. Vår är ett åtsälden beboende. Lanzarote är den fjärde största och har ett areal på cirka 800 kvadratkilometer. Den är ungefär cirka 60 kilometer, 30 kilometer lång och 20 kilometer bred. Lanzarote är samman med Fuerteventura, de äldsta av Kanarieöarna, de är 18-20, 18-20 miljoner år gamla. Som ni kanske kan se så är Lanzarote en vulkanö. Och här på Lanzarote där finns det 100 vulkaner och 300 krater. Forskellen mellan ett krater och en vulkan är att vulkanen det är själva bjerget, medan att krater kan vara en sprække på sidan av vulkanen. Det vill säga en vulkan kan ha flera krater. Der findes flere forskellige, flere ulike teorier omkring, hvordan Lanzarote opstod. Nogle mener, at det er en del af Afrika, som har lavet sig løs, som har slidt sig løs. Andre de siger, at det er det forsvundne Atlantis, som er kommet op fra havets bund, men Lanzarote er, på grund af den vulkanø, det er opstået gennem vulkanudbrud. Og her på Lanzarote, der har der været tre forskellige, der har været tre ulike vulkanudbrudsperioder. Den første, den var for 3-5.000 år siden, på den nordlige del af Lanzarote. Her var vulkanen La Corona, som havde sin udbrud. Og her der blev det verdens længste lavabordesystem med Cueva de los Verdes og Jamea del Agua dannet. I 1730-1736, i 1730-1736, der er nummer 2 af de her vulkanudbrudsperioder sted her på Lanzarote. Det var den sydlige del af Lanzarote, og cirka ungefær en 25% af Lanzarote blev dækket af lava. Omkring 11 byer og 420 huse blev forstørt. Men heldigvis så omkom næsten ingen mennesker her på Lanzarote. Vi har i hvert fald ikke hørt om nogen, i det at selve vulkanudbruddet var blevet varslet forinden, så folk de nåede at flygte til Arrecife, til Tegis og til de andre Kanarieøer. Og det var under den her vulkanudbrudsperiode, at selve Timanfaya Nationalpark blev dannet. Det sidste vulkanudbrudsperiode, der har været her på Lanzarote, var i 1824, og det i 1824, og det var i 3 måneder. Det var igen også på den sydlige del af Lanzarote, så når vi kommer i Timanfaya Nationalpark, så kan vi se flere ulike typer af lava, og det er på grund af, at det er fra forskellige udbrudsperioder og forskellige vulkaner. Men i alle fald så er der stadig aktivitet her på Lanzarote, og nogen mener, at der aldrig mere kommer vulkanudbrudsperioder her på Lanzarote. Men andre mener, at kanskje om 50-100 år, jamen så kommer der en vulkansk aktivitet igjen her på Lanzarote. No niin, ja sitten sama vähän suomeksi. Eli todellakin puhutaan hiukan ensin siinä Lanzaroteesta ennen kuin mennään noihin tulivuoriin. Eli todellakin Kanarien saarihan on yhteensä 13, joista 8 on asuttuja ja loput 5 sitten asumattomia. Lanzarote on neljänneksi suurin kaikista Kanarien saarista heti Teneriffan, Gran Canarian ja Fuerteventuran jälkeen.
Se pinta-ala on hiukan Helsinkiä itse asiassa suurempi. Se on semmoinen 180 000 neliötä suurin piirtein. Tosiaankin Helsingin merialueet, kun yhdistää, niin hiukan Helsinkiä suurempi alue. Se on reilu 70 kilometriä pitkä ja leveydeltään vajaa 35 kilometriä. Hiukan riippuu siitä, miten mitataan, mutta sanotaan semmoista 30-35 kilometriin käytännössä. Siis siten, että kun keskellä saarta seisoo, niin meren näkee melkein joka puolelle. Todellakin tällä Lanzarotella niin on ollut aikoinaan 3 tulevuoren purkausjaksoa. Tämä ensimmäinen sattui jo tuhansia vuosia sitten tuolla saaren pohjoisosassa, milloin korona-niminen tulivuori purkautui. Sanotaan, että se tapahtui semmoinen 3000-5000 vuotta sitten. Ja tämä purkausjakso synnytti aikoinaan silloin sinne tämän Los Meos laavaluoloverkoston, joka edelleen siellä on sisähtävissä. Siellä siis Cuevados Verdes ja Los Hamas Agua ovat omat paikkoja, missä tätä laavaluolosta voi nähdä. Toinen niistä kaikista merkittävin oli 1700-luvulla, eli 1730-1736. Sen 6 vuoden ajan, nimenomaan täällä Timantajan alueella, nämä tulivuoret purkautuivat. Tuolloin 11 kylää jäi laavapeitteen alle. Yksi niistä oli nimeltään Timantaja, ja siitä aikoinaan sitten myös tämä luonnonpuisto on nimensä saanut. Mä olen aivan kohta ohittamassa Jaisan kylää. Tällä hetkellä me ollaan Uukan kylässä. Aivan kohta me ollaan Jaisan kylässä. Jaisa on yksi niistä kylistä, joka täällä oli just tuolloin olemassa 1700-luvulla, mutta säilyi näitä tulevuoren purkaukselta. Siellä on esimerkiksi olemassa vieläkin muutama talo, joka silloin oli olemassa noiden purkausten aikoihin. Tämä kolmas jakso on sitten 1800-luvulta vuodelta 1824, ja tarkkaan ottaen, jolloin 3 kuukauden ajan nämä tulivuoret purkautuivat, mutta tosiaankin tämän jälkeen ei enää mitään ole tapahtunut. Pikkuhiljaa, kun me tulemme tänne Pitivapaajalle jo kohta pääsemään, niin te tulette näkemään mustaa laavamerta silmin kattamattomiin. Se oli aikoinaan hyvä viljelysmaata ja nykypäivänä näiden purkausten jälkeen, eli nyt jo 300 vuotta ylikin, niin täysin kelvotonta siihen suhteen, että totta kai mikään viljely ei täällä osassa saarta onnistu. Todellakin sanotaan, että Lanzarote on kaikista tulivuoriperäisin kaikista Kanarian saarista. Se lasketaan vanhimmiksi Fuerteventuran kanssa. Lasketaan itse asiassa niillä on ikää semmoinen 18-20 miljoonaa vuotta. Täällä Lanzarotella on yli 100 tulivuorta ja yli 300 tulivuoren kraatteria. Ja todellakin mikä ero sitten on kraatterilla ja tulivuorella, siis tulivuorihan on tämä paikka, mistä tässä sulla kiviaines magma tulee ulos. Ja sitten taas mistä se tulee ulos, niin se on kraatteri. Ja tosiaankin yhdessä tulivuorossa voi olla useampi kraatteri. Ja nämä, mitä täällä Lanzarotella esimerkiksi näkee, on useimmiten nimenomaan tulivuoren kraattereita. Eli se paikka, mistä aikoinaan se magma, joka sitten aikoinaan, kun se tulee maan pinnalle, itse asiassa muuttuu laavaksi. Eli se aine, mikä siis valuu pitkin niin kuin tulivuoren rinnettä, on taas laavaa. Magmalle se tulee ulos, ja kun se pääsee maan pinnalle, se muuttuu laavaksi. Tosiaankin, kun tulivuori purkautuu, niin se syöksyy suustaan erinäköisiä höyryjä, erinäköisiä kiviaineksia. Esimerkiksi tämmöisen yhden kiven paino voi olla useampi 100 kiloa. Ja tosiaankin lämpötila tällä magmalla, kun se tulee sieltä ulos, on semmoinen 800-1200 astetta. Joten voi kuvitella, kun se sieltä valuu alas, niin se kyllä tuhoaa kaiken mukanaan. Nyt jo, missä me olemme nyt, niin te näette hyvin tämän laavameren, mikä täällä on. Eli pitkälti tämä Timanfajan alue on tällaista kyseistä aluetta. Kun katsotte hiukan tuonne eteenpäin ja viistosti vasemmalle, niin te näette myös hyvin noita värejä tuolla tulivuoren rinteessä. Ne on kaikki luonnon mineraaleja. Tämä punainen tulee raudasta.
tämmönen sininen ja vihreä sävy on kuparia, keltainen on fosforia ja valkoinen on sitten taas vastaavasti rikkiä. Mutta nyt kohta tosiaankin, kun bussin vasemmalle puolelle katsotte, niin näette nämä värierot varsin upeasti. Kokonaisuudessaan tämä Timanfajan kansallispuisto on 51 neliökilometriä. Ja todellakin tätä laavamerta pääasiassa, mitä nyt ympärillänne kovin näette. Täällä kauste mitään kasvillisuutta ole. Täällä on useampi, lähes 200, eli yli 200 jäkälälajiketta, mitä myös hyvin tämä väri, mikä tuossa pinnalla näkee, on juuri näitä erilaisia jäkälälajikkeita. Sitten vihreä, mikä täällä näkyy, on aulakapensasta pitkälti. Aulaka on myös sanotaan kamelipuskaksi, eli se on ruokaa, mitä täällä nämä kamelit, mitkä täällä asustavat myös ravinnoksen syömät. Mutta pääasiassa tuolla täällä ei tosiaankaan mitään eläimen kauheasti pysty asumaan. Täällä on pitkälti hyönteisiä ja jokunen lintulajike, korpilajike, mutta se on lähes siinä. Men jag har närmat mig så smått själva Timanfaya nationalpark. Och i hela Spanien så finns det 13 stycken i allt. Fyra av dem finns på Kanarieöarna och är Timanfaya den enaste på Lanzarote. Det är det största beskyddade området här på Lanzarote och själva området av nationalparken 1974 till 1974. Selve bjergene her, de bliver kaldt for Manzanas del Fuego, og selve ruten, som vi kommer at besøge, den hedder La Rona Ruta. Men selve området dækker 51 kvadratkilometer, 51 kvadratkilometer, så det er et ganske stort område. Men vi kører på den 14 km lange kraterrute, vulkanrute, igennem parken. Och här där kommer vi upp på den nästan högsta punkt i själva parken som är 510 meter höjd. När vi kör på själva La Rona Ruta så vill jag att befälla jag håller öj med de forskjelliga, de olika farver som lever i den här. Om ni kan se lite rött lever så är det fordi att forskjelliga olika mineraler er gået i et mellemvand, så den røde farve det er jernoxid eller rust. Vi har den blågrønne farve, som er kobberoxid. Vi har den hvide farve, som er kalk. Og så har vi den gule farve, som er svovl. Men på selve den her vulkanrute, så må jeg og Mira desværre prøve, så vi kommer at sætte en CD på, og i dag da vi har flere forskellige sprog, da vi har flere ulike sprog, så sætter vi den på engelsk på ruten. Men nu kører vi op på selve toppen af Timanfaya, og herop der skal vi jo se El Diablo, eller vi skal spise, vi skal ætte på El Diablo i kveld, i aften. Og den er lavet sig sammen rigtig, den lokale kunstner her på Lanzarote i 1970. Og det er også her den naturlige grill, den er. Det er et 6 meter dybt hul, og der ved resten er omkring ungefært ind 200 grader varmt. Så når man går ind der, så skal man passe på sine fødder, og man har kanskje lidt plastik sko på, så hænder det altså, at de brænder fast i gulvet. Det er ikke det varmt derinde. Todellakin me olemme aivan kohta tuota pikaa tuonne ravintolalle saapumassa. Todellakin tämän ravintolan suunnittelusta vastaa herra nimeltään Cesar Manrique, joka pitkälti itse asiassa vastaa Lanzarotten monista muistakin nähtävyyksistä. Hän oli todella syntyjään lanzarottelainen. Taiteilija, maisema-arkkitehti, poliittinen vaikuttaja ja vaikka mitä. Todellakin hänen ansiotaan on pitkälti se
mitä tällä saarella nykypäivänä on katsottavaa. Tosiaankin tällä Timantain alueella vastaan tuon ravintolan suunnittelusta sekä esimerkiksi juuri tämän Lunaruutan eli tämän kuuajelun reitin suunnittelusta. Meillä on itse asiassa toinenkin retki tarjolla, joka on torstai-päivänä Lanzarotten jalokivet. Retki, jossa pitkälti panoudutaan sitten hänen elämäänsä. Käydään katsomassa hänen suunnittelemiaan paikkoja. Nimenomaan tuo pohjoisosa Lanzarotten saarta pitkälti hänen käsialansa. Jos Manriken työt kiinnostavat, niin ehdottomasti kannattaa sinne harjoittaa mukaan lähtöä. Mutta todellakin niin tosiaankin tämä ravintola, missä tämä ravintola sijaitsee, on nimeltään Isolte de Ilario. Ja tulette aivan kohta, kun päästään hiukan eteenpäin, niin tulette sen hyvinkin näkemään. Todellakin tämä on suunniteltu vuonna 1970. Ja siinä arkkitehtuurina on käytetty kiveä, lasia ja metallia. Kun pääsette sinne sisälle, niin kiinnittäkää huomenta näihin paloihin, jotka ovat muodoltaan paistinpannuja. Tämäkin Manriken loistava idea. Mutta tosiaankin tähän arkkitehtuuriin kannattaa siinä kiinnittää huomenta. Ja todellakin siellä ravintolassa löytyy myös maailman suurin luonnon grilli, jossa tosiaankin tämä illallinen, mitä tänään tullaan syömään, niin on valmistettu. Se grilli on 6 metriä syvä ja tosiaankin se lämpö nousee sieltä sivuilta grillin sisälle ja siitä sitten ylöspäin. Lämpötila on suurin piirtein siellä grillin pohjalla on semmoinen 150-200 astetta. Nyt kun katsotte pussit vasemmalle puolelle, niin näette jo hyvin tämän ravintolan, joka siis nimeltään on El Diablo, tämän Timantain luonnonpuiston vartijan eli Pirun mukaan nimettynä. Mutta tuossa vallan hyvä näkyy siellä. Mutta todellakin nyt aivan kohta kun bussista päästään pois, niin kaikki mennään yhdessä katsomaan nuo kuumuskokeet, joita on siis 3 kappaletta. Me käännetään siellä molemmilla kielellä tietysti niin kuin nytkin Tashan kanssa. Ja tämän jälkeen tullaan takaisin bussille ja lähdetään ajamaan tätä Lunaruutta. Todellakin mehän emme saa siellä itse opastaan, vaan opastus tulee CD:ltä. Ja koska meitä on nyt näin eri kansallisuutta, eri kieltä täällä bussissa, niin tänään opastus CD-kieli tulee olemaan englanti, joten kaikki saisivat sitä mahdollisimman paljon irti. Mutta ei mitään, aivan kohta päästään tuonne, niin katsotaan kuumuskokeet ja sen jälkeen palataan bussille. Men nu kör vi i doppen på toppen av Timantaya. Och om 2 sekunder, när bussen har parkerat, så stannar vi. Så går vi tillsammans ut och ser de här tre. Jag tror att man märker något på jorden en gång. Så bussen är inte speciellt varm. Men det vi nu ska se det är om vi räcker hånden fram. Bussen går hånden fram. Så vi hämtar en det är tätt.
en naturlig febergrill. Det er det eneste vi har, det er, vi har et hul, hvor der er cirka en 400 grader varmt. Dertil der tilsætter vi lidt ilt, og de her tørre buske, som jeg kalder for kamelbuske, dem tilsætter vi ned i hullet, og så om et øjeblik, så kan I se, hvad der så sker. Udover det, hvis vi tænker blot en vække tilbage til vores, bare tænker en uge tilbage, så kan I måske huske, måske håbe, at det er rigtig koldt, rigtig koldt hjemme i Sverige og Danmark. Så hvis I forestiller, at I har rigtig kalde hænder, og så forestiller jeres hænder, tænker på sådan en kold decemberdag, så kan I mærke igen varmen fra jordens indre. The island of Lanzarote, which extends over an area of 807 square kilometers, is of volcanic origin. This island rose from the ocean some 25 million years ago as a result of the accumulation of material from repeated eruptions.
the area of Timanfaya National Park we are now visiting, within the confines of the Fire Mountains, is located in the southeast of the island and comprises but a small part of the 172 square kilometers covered by volcanic debris during the eruptions of the 18th and 19th centuries. Between 1726 and 1730,